Joo, eli vähän tässä kirppisostoksia. Tämmönen PlayStation 1 10 €:lla. Mutta mä en tätä varsinaisesti ostanut tämän pleikkarin takia, vaan tämän ohjaimen, mikä tässä on. Eli tässä oli DualShock 2 kiinni. Ja toi, mikä mulla on tuossa PS2:ssa, niin se on aika huonokuntoinen. Tää taas sen vaikuttaa ihan hyvältä. Pikkasen on likaa tässä ohjaimessa ja koneessakin. Ostin sitten toisesta paikasta tämmösen demo CD:n 50 sentillä, että pääsee sitten vähän testaamaan, että miten tää toimii. Virrat päälle. Jeps. Kuuluuko sitten tehdä näin? Tämäpäs on nyt mielenkiintoinen. Se taas ohjaan irti. Tulikohan nyt kuitenkin susi ohjain? Kokeillaan toista. Oho. Vähän kasetteja lensu. Elikkäs homma toimii tällä toisella. Tässä jännää täällä on. Grind, Griller. Motorhead, Human House Racing, sitä vois kokeilla. Nightmare, bla bla bla. Gran Turismo video. Kokeillaan vähän racingia. Jaa, miksei mulla mahu ruutuun tää kuva. Näin lähtee. Mikäs tämmönen peli? Oho. Ei kovin vahvasti mene, kun pelaan täältä sivulta. Joo! Eiköhän tää itse laite toimi. Näköjään tässä on vähän yritetty korjata. Täältä puuttuu yksi ruuvi täältä ylhäältä. Ja täällä on vähän jälkiä tässä muovissa. Ja se tekee samaa edelleen. Elikkä siinä on joku nappi muka pohjassa. En ole mikään tekniikkanero, että en nyt osaa sanoa. Tästä voisi tietysti käyttää varaosina tuohon toiseen ohjaimeen. Ostin sitten toisesta paikasta 50 sentillä demodisketin, että disketin ja disketin voi saada.